Onhan siinä joku jo auen. Seispio kurkistaa sieltä. Tämmönen. Olette sieppää ja muistaa koko juhlaa. Joo. No, mitä se sanoo? Täällä on tätä punatiiliä. Punatiiliä on. Mennään nyt Toweriin tästä. On Belfasti. Sinne mennään ja Toweriin näkyy takana ja tuonne ylös pääsee Toweriin varmasti. Tuonne Senior Citizens, 3 puntaa alennusta. Niin, kato, se on 9,96,15. Siinähän ne hinnat on. Joo. Kyllä, nyt pääsee laivalle. On se aika iso tästä. Läheltä. Muna seisoo keskellä. Tori. Tyttö pitää kiinni, työntää takaisin päin. Jaa. Päivät säät suosii. Netti lupas sateita, mutta täällä näkyy, että kyllä tuolla pilviä on. Neljätoista puoli. No,
Mitä? Ei tuonne pääse huomaan ylös. No mikäs siinä? No niin. Nyt ollaan Torrens Towerin sillä sillalla, mikä menee niihin tornien välissä. Ollaan tuota täällä ylhäällä. Tästä näkyy sitten tää. Vielä downtowniin.